koko mun elämän. Kaikki aina seuraa mua. Mä en tiedä miksi, mutta mulla ei ikinä mitään hajoa, minne mä oon menossa. Ja sit mä kävelen aivan päin helvettiä ja kaikki vaan eksyy. Niin. Vaan se varmaan johtuu sit, kun mä kävelen niin nopeesti. Niin. Tiedätkö? Niin sit mä en yleensä edes ajattele, mihin mä menen. Älä. Tällä viikolla meillä on luvassa vähän erilainen jakso. Meillä on ikinä tehty tällaista niin kuin, samalla kun nauhoitamme, teemme jotain. Ainakaan mun muistaakseni. Ei varmaan. No ei varmaan, jaa. Mm. Ja me tehdään siis persoonallisuustestit. Ja tää on tämmönen 60s Personalities, mä en tiedä onko tämän nimi, veikkaisin, tämän niminen testi. Ja tästä saadaan siis semmoset kirjainyhdistelmät vastaukseksi. Ja se on siis se tavallaan, mikä kertoo, että minkälainen ihminen sä olet. Mm, musta eli se on vähän niin kuin eri luokkia. Joo, kai jotenkin sun niin kuin persoonallisuustyypin. Joo. Koska kun mä katsoin täältä, sivulla näkyy jo valmiiksi nämä persoonallisuustyypit, niin täällä on tyyli analyytikot, diplomaatit, vartijat, löytöretkeilijät. Ja näiden kategorioiden alla on sitten vielä erikseen tälleen, että esimerkiksi tässä löytöretkeilijöiden alla on virtuosi, seikkailija, yrittäjä, viihdyttäjä. Kyllä. Että tässä on vielä niin kuin silleen, että nämä on selitetty tosi selkeästi, niin kuin näet, että nämä persoonallisuustyypit tässä. Ja meidän ystävä kertoi, että ihmiset siis laittaa tämän kirjan yhdistelmän, eli mikä heidän persoonallisuustyyppi on, niin esimerkiksi Tinderissä, niiden siihen kuvaukseen, että on joku semmoinen ihan yleisesti käytetty. Ja mä olen joskus muutama vuosi sitten mielestäni tehnyt tämän. Oikeasti. Mutta mä en muista, että mikä se oli. Tai varmaan jos mä rupesin lukemaan noita, niin mä löytäisin sen, mutta kun sä luettelit noita, niin mä en tiedä, oliko se mikään noista. Jaa. Niin mielenkiintoista sitten nähdä se tulos, että oliko se se. Mm, mä muistan sen, että se matchasi kyllä tosi hyvin muhun mielestä. Niin, tämä on musta aika jännittävää. Niin, ja voihan olla, että sun persoonallisuustyyppi on täysin muuttunut ja vaihtunut. Niin, kuka tietää. Jep. Mutta me voidaan linkata tämä meidän, ei me voidakaan linkata meille swipe-appia. Niin, meillä ei ole swipe-appia, meillä ei vielä 10 000 seuraa meidän Instagram-tilillä. Joten muistakaa jäädä seuraamassa @olohuonepodcast. Mm. Niin, me saadaan joskus se swipe-linkki niin, sinne. Niin, me voidaan laittaa kaikkia kivoja linkkejä teille. Mutta me laitetaan niin kuin kuva tästä sivusta, jos te haluatte kans käydä tekemässä tämän. Jep, eli tämä on tällainen testi, minkä tekemiseen menee 12 minuuttia, ja tässä on kysymyksiä, jotka on silleen, no tyyliin, että sinun on vaikea esitellä itsesi muille, ja sitten on samaa mieltä ja eri mieltä, ja sitten tässä välissä on 6 palluraa, joista tietenkin sen keskimmäinen pallura on sellainen neutraali vastaus, ja sitten niin kuin ne muut pallurat on se, että niin kuin, että onko samaa mieltä vai eri mieltä, ja kuinka vahvasti. Kyllä, ja nyt me tehdään tämä tässä niin kuin äänittämisen lomassa. Ja musta on kiva tehdä tämä yhdessä, koska voi olla, että me ollaan eri mieltä niin kuin vastauksesta. Niin, mitä silleen, ai toistemme, niin, silleen, että sä oot eri mieltä sun kanssa siitä, että onko sun vaikea esitellä itsesi muille. Okei, niin me voidaan vähän niin kuin pyytää apua toisiltamme, jos joku on vähän semmoinen kinkkinen. Mm. Ja sitten lopuksi katsotaan ne vastaukset. Mua jännittää tosi paljon, niin mä oon ihan innoissani tästä. Nyt aloitetaan. Eli sinun on vaikea esitellä itsesi muille, samaa mieltä vai eri mieltä? Mä oon eri mieltä silleen, mä en ole täysin eri mieltä, mutta melkein eri mieltä, koska mä en koe, että mulle, tai silleen, että en mä aina silleen, ihanaa päästä esittelemään itseni. Siis mä aloin miettimään tätä, että koska aina jos mut kysytään vaikka silleen, että on vaikka ollut joku haastattelu tai joku tiiäks, tilanne, missä pitää esitellä itsensä silleen lyhyesti. Frans mutustaa tuolla meidän viherseinään. Frans, nyt loppu. Mutta mä olen siis miettinyt tätä silleen, että jos mä oon saanut haastattelusta tai silleen, että tai mulle sanotaan, että mun pitää esitellä itseni, niin mä oon aina kauhean vaikea silleen, no en mä nyt tiiä, mutta se on oikeesti sellaista oululaista roolia. Oikeesti mä oon silleen niin kuin, moi, mä oon Janne Nakka, ja näin, silleen, että mä oon niin kuin tästä, mä menisin eikä vastaan silleen samaa mieltä, mutta nyt mä vastaan silleen eri mieltä. Ehkä sä voit laittaa sen siihen väliin. En mä vastaa neutraaleja vastauksia. Tässä luki, että pitää välttää neutraaleja vastauksia. Olet usein niin ajatuksissasi, että sivuutat tai unohdat ympäristösi. Lasketaanko tohon sitä, jos mä vaikka otan telkkareen ja mä en kuule enkä näe mitään? En mä tavallaan ajatuksissani. Mm, sä oot vain kiinnostunut siitä ohjelmasta. Mä olen ehdottomasti samaa mieltä. Kyllä, se sopii sulle. Niin sopii, mä saatan ajatukseni enkä kuule yhtään mitä muut puhuu. Mä oon ehkä silleen aika eri mieltä, koska mä en jotenkin joo, niin kuin, mutta mitä mieltä sä oot? Mä en osaa vastata tuohon kysymykseen. Mä vastaisin silleen, että eri mieltä. Mä olen silleen aika eri mieltä. Yrität vastata sähköposteihin mahdollisimman pian, etkä voi sietää sotkuista postilaatikkoa
Mä oon kyllä eri mieltä tästä. Mä en tiedä, mitä mä vastaan tähän, koska mä oon siis Sähköpostin kanssa, että mulla on hirveästi kaikkia, tiedätkö, eri kansioita siellä. Joo, silleen, mutta sulla saattaa olla siellä jotain, mihin sä oot vastannut monen kuukauteen. Täällä on kirjanpito ja täällä on niinku tällaiseen asiaan liittyvät, tässä on niinku matkoihin liittyvät sähköpostit ja näin. Ja sit mä laittelen ne, mutta mä en vastaa kellekään. Joten, no, onko sä nyt niinku saman mieltä vai eri mieltä, koska mä en voi sietää sotkusta postilaatikkoa, mutta mä en vaan jaksaa hirveästi. Laita se pienin samaa mieltä. Joo, mä laitan se. Sinun on helppo pysyä rentoutuneena ja keskittyneenä, vaikka olisit paineen alaisena. Siis keskittyneenä joo, jos mulla on kova paine. Tai silleen, että esimerkiksi jos mulla on pakko saada joku video ulos, niin sit mä teen sen tosi silleen. Mut rentoutuneena mä en ole kyllä todellakaan rentoutunut. Mä oon kaikki vähän tällaisia. Mä muistan, kun mä tein silloinkin tätä, että mä en niinku oikein osannut vastata mihinkään. Koska tää on niinku, toisesta mä oon samaa mieltä, toisesta mä oon ihan eri mieltä. No, mä vastaisin ton pienimmän samaa mieltä, niinku sulle. Okei. Mutta mitä sä vastaisit mulle? Kun mä teen joulukalenteria YouTubeen, niin... Sä et ole myöskään rentoutunut, mutta sä saat kaiken tehtyä. Laita niin. Sama. Joo. Et yleensä aloita keskusteluja. Mä oon melko eri mieltä. Mun mielestä mä kyllä voin aloittaa keskustelun aika helposti. Kyllä. Entä mitä mieltä sä oot musta? Mun mielestä sä et ehkä niin helposti aloita. Riippuu totta kai niin kuin millaisessa tilanteessa. Niin on. Mutta eli... ehkä sä laitat enemmän samaa mieltä. Joo. Teet harvoin mitään pelkästä uteliaisuudesta. Mä vastaisin molemmille ton keskisuuren eri mieltä. Koska mä oon sitä mieltä. En mä tiedä. En mä ole niinku mitään vastausta. Mä en osaa ottaa mitään esimerkkejä mun elämästä. Koska mun mielestä se, että jos sä teet asioita yleensä, niihin ei riitä pelkästään se, että sä oisit utelias, vaan siinä täytyy olla joku silleen nakki tai porkkana. Tunnet olisi parempi kuin muut ihmiset. Mä en oikein tiedä. Mä muistan joskus, kun mä mietin, että maailma olisi parempi, jos ihmiset olisi enemmän niin kuin minä. Musta tuntuu, että varmaan jokainen ihminen ajattelee, tiedätkö, silleen, koska totta kai niin kuin, tai ajatuksen tasolla tulisi tiedätkö paremmin toimeen, jos olisi kaikki olisi samaa mieltä sun kanssa. Mutta loppupeleissä ei välttämättä olisi maapallon kannalta niin hyvä asia. Sitten toisaalta silleen niin kuin en todellakaan. Jep, okei. Mä laitan mun vastauksen. Siirrytään seuraavaan. Saatko sä vastauksen? Joo. Järjestäytyminen on tärkeämpää sinulle kuin olla joustava. Mä oon kyllä tosi joustava. Janne ei todellakaan ole joustava. Niin mä just mietin. Sä laitat täysin samaa mieltä. Joo. Jos mulla on mielessä, miten joku asia hoidetaan, tai että on suunniteltu jotain, niin mä haluan, että mennään sen suunnitelman mukaisesti, niin sen takia mä vastaan samaa mieltä. No mulla on ehkä asiaan riippuen. Tää oikeesti kaksosen ei pitäisi tehdä tätä. Mulla on niinku kaksi puolta silleen. Toisaalta täysin samaa mieltä, toisaalta mä oon täysin eri mieltä. Tässä pitäisi olla sellainen niinku ensin, että sun pitää vastata, mitä horoskooppia sä oot. Joo, älä. Et saaks sä tehdä tätä testiä. Älä. Olet yleensä erittäin motivoitunut ja energinen. Tääkin riippuu. Välillä mä oon, välillä mä oon vittuakaan kiinnostaa. No mä vastaan itseni kohdalla silleen, että samaa mieltä, koska sit jos mä teen jotain asiaa, niin mä olen kyllä aina sit motivoidun. Se ja... on kyllä totta. Mä laitan silleen enemmän samaa mieltä. Keskustelun voittaminen merkitsee sinulle vähemmän kuin se varmistaminen, että kukaan ei järkyty. Tässäkin mä oon silleen, välillä mä oon silleen, haluan, että kaikki on tietysti niin kuin sovussa, ja välillä mä oon silleen, vittu, mä haluan olla oikeasta. Mutta keskustelun voittaminen on mun mielestä jotenkin tosi outo ilmaisu. Ehkä enemmänkin se silleen, että jos mä oon oikeassa, niin totta kai mulla on tärkeämpää se, että niin kuin... Et niin kuin tiedätkö, että mä en anna sit periksi siinä, jos mä oon oikeasti oikeassa jossain asiassa. Niin. Niin mä kyllä annan periksi. Joten ehkä mä vastaan samaa mieltä. Mäkin laitan silleen pienesti samaa mieltä. Olet mielellisi huomion keskipisteenä. No tavallaan kun tätä työtä tekee, niin kyllähän silleen pakko siitä on jollain tapaa niin kuin... Pitää. Niin, mutta en silleen niin kuin... No mä laitan silleen aika samaa mieltä. Pidät itseäsi enemmän käytännöllisenä kuin luovana. Mä oon eri mieltä. Sä oot molempia. Tää on tosi vaikea kysymys. Kumpi? Käytännöllisenä? Mä sanon, että sä oot enemmän luova kuin käytännöllinen. Joo. Muut ihmiset voivat harvoin järkyttää sinua. No sua kyllä hirveän helposti kaikki. Jaa, mä laitan samaa mieltä. Mä laittaisin, että mut on silleen, ei täysin helppo, mutta ehkä vähän helppo järkyttää. Matkasuunnitelmasi ovat yleensä hyvin harkittuja. Mulla sama. Ei ole. Sulla on. Niin on. Mä olin just laittamassa samaa mieltä. Jaa. Tai mä suunnittelen aika paljon silleen sellaisia yksityiskohtaisia asioita. Mä ollaan hyvä matkustuspari. Älä, niin ollaan. Toinen suunnittelee ja toinen, mitä sä teet? Seuraan.
Niin, siis mä just itse asiassa vasta vähän aikaa sitten sanoin mun kaverille siitä, että Valtteri on aina silleen, että jos me ollaan yhdessä jossain reissussa, niin sitten kun Valtteri näyttää siltä, että se kävelee niin päämäärätietoisesti, silleen, että jos mä oon vaikka pysähtynyt johonkin kadunkulmaan kattavaan karttaa silleen, että mihin suuntaan tässä pitäisi nyt lähteä, niin sitten Valtteri vaan kävelee eteenpäin, sitten mä oon vaan silleen, että aijaa, no ilmeisesti tonne suuntaan, kun Valtteri kerta lähti ylittämään tietä, sitten mä lähden perässä, sitten Valtteri on silleen, että ei mulla ole mitään hajua. Mulla on toi koko mun elämän. Kaikki aina seuraa mua, mä en tiedä miksi, mutta mulla ei ikinä mitään hajua, minne mä oon menossa. Ja sitten mä kävelen aivan päin helvettiä ja kaikki vaan eksyy. Niin. Vaan se varmaan johtuu sit, kun mä kävelen niin nopeesti, niin. Tiedätkö? Niin sit mä en yleensä edes ajattele, mihin mä meen. Älä. Sinun on usein vaikea ymmärtää muiden ihmisten tunteita. Olen täysin eri mieltä. Mulla on tosi helppo ymmärtää muiden tunteita. No kyllä mä aika hyvin niin kuin ymmärrän ihmisten tunteita, mutta kyllä musta tuntuu, että ehkä esimerkiksi sä ymmärrät vielä paremmin, niin sen takia mä en vastaa tuota, vaikka musta tuntuu, että mä ymmärrän tosi hyvin, mutta niin kuin jos suhun vertaa, niin ehkä sä tunnistat niin kuin paremmin. Keskustelussa totuuden pitäisi olla tärkeämpää kuin ihmisten tunteiden. Samaa mieltä. Mä oon aika silleen eri mieltä. Mä oon silleen let it slide. Huolehdit harvoin siitä, miten toimintasi vaikuttaa muihin ihmisiin. Täysin eri mieltä. Mä mietin sitä ihan sikana. Plus pitää vastaa vaan silleen rehellisesti, mikä sydämessä tietää olevansa oikein. Niin. Työsi tyyli muistuttaa enemmän satunnaisia energiapiikkejä kuin järjestelmällistä ja järjestäytynyttä lähestymistapaa. Mä sanoisin, että mä oon aika samaa mieltä, koska mulla on just silleen, että mä niin kuin meen silleen hetkellisesti tosi silleen jonkun asian sisällä. Mm. Ja sit mä oon silleen niin kuin vain makaan, kuin lahna. Mä varmaan oon taas täysin eri mieltä, koska mä oon siis mulla on tosi paljon Excel-taulukoita. Kyllä. Mun työpöytä on vaan täynnä silleen eri Exceleitä, kun mä avaan työpöydän. Kadehdit usein muita. Mä laitan ton niinku pienimmän eri mieltä, mutta kyllä mä en niinku tiedä kadehdi, mä niinku vertailen itteeni tosi paljon muihin. Et mä en tiedä, onko se niinku kadehtimista, en mä sanois. Mut kyllä mulla tulee silleen, että jos joillain kollegoilla jotain asioita, niin mä saatan olla silleen, että niinku oispa mullakin. Niin sen takia mä en laita silleen täysin, vaan ton silleen lähimpänä neutraalia eri mieltä. Mä taas mietin, että jos mulla laittaa niinku eniten eri mieltä, koska mä en kyllä hirveästi koskaan mieti niinku sitä, että mitä muut tekee. Tai mä oon tosi keskittynyt omaan tekemiseen. Mä laitan se siihen tokavikaan. Mielenkiintoinen kirja tai videopeli on usein parempi kuin sosiaalinen tapahtuma. Mä oon eri mieltä. Joo, eri mieltä. Mahdollisuus kehittää suunnitelma ja pitää siitä kiinni on tärkein osa jokaista projektia. Mä oon kyllä aika samaa mieltä. Niin kuin mun mielestä on tosi tärkeää suunnitella hyvin. Koska se helpottaa sitä tekemistä tosi niin paljon. Jo. Mä en tiedä, onko mä ihan täysin samaa mieltä. No sä oot kyllä siinä mielessä silleen, että sä et mun mielestä aina mieti kaikkea mahdollisimman johdonmukaisesti. Tai silleen, että mikä olisi niinku fiksuinta tehdä joku asia jossain. Että sä taatat niinku tehdä asian vähän vaikeamman kautta. Se on totta. Innostut harvoin fantasioista ja ajatuksista. En mä tiedä, mä oon aina tykännyt esimerkiksi fantasiakirjoista ja niistä elokuvista. Ja mä oon aina halunnut pienenä olla velho tai Pokemon kouluttaja. Joo, ja mä luulin tosi pitkään olevani velho, joten... Janne seisoi ulkona ja oli tuuli, tuule. Valtteri, toi mä en ja kertonut tulla sun. Ja sit se leikki, että tulee myrsky. Mä kerroin ton Valtterille. Ei sillä, että mä en itse olisi tehnyt mukaan jotain tollaista samaa. Joo, sit kun oli hirveä myrsky, niin sit mä seisoin Jannen isken mökin siinä kuistilla vaan huusin tuuli myrskyä, kun oli tullut hirveä myräkkä. Älä, mutta joo, joten vastasin niinku samaa mieltä. Mulla on ollut tosi vilkas mielikuvitus. Huomaat olevasi usein ajatuksissasi, kun kävelet luonnossa. Samaa mieltä. Aika samaa mieltä. Jos joku ei vastaa sähköpostissa nopeasti, alat huolestua, sanoitko jotain väärää? Mä oon aika samaa mieltä. Mä oon eri mieltä. Mä oon vaan silleen jaa. Tätä ei saisi tehdä yhdessä. Tässä ei saisikaan, koska tässä pitäisi olla tavallaan ne sun omat niin kuin ajatukset. Niin pitäis. Niin kuin... Me tehdään tää väärin. Niin tehdään, koska nyt ei vastaa täysin omasta sydämestä, miten itse ajattelee. Pitää vastata omasta sydämestä. Niin mä pyrinkin siihen. Vanhempana. Haluat nähdä lapsesi kasvavan kiltiksi ennemmin kuin älykkääksi. Mä oon silleen aika samaa mieltä. Että mä kyllä, mun mielestä semmonen niinku kiltteys ja muiden huomioon ottaminen on tosi tärkeetä. Mutta mä en halua, että se olisi sen mun lapsen kustannuksella. Tiedät, että ihmiset vois käyttää sitä sen kiltteyttä silleen hyväksi. Jep, ja sen takia mä laitan aika samaa mieltä. Mulla on niinku sama ajatus tähän. Ootko varma? Ei pitäisi sanoa näitä omia juttuja ennen kuin toinen on vastannut. Ei, kun mä olin vastannut jo siis sen aika samaa hyvä. Mieltä. Oliko se sitä mieltä, että mä oon silleen, mä haluan vain älykkään lapsen ihan ei, sama. En mä tarkoita sitä, mutta silleen, että ei pitäisi sanoa omia perusteluja, koska toinen voi olla silleen, niin no joo, totta.
Et anna muiden ihmisten vaikuttaa toimiisi. Sä oot aika samaa mieltä varmaan. Joo, mä mietin just koska mä mietin, silleen, mä mietin liikaa muiden mielipiteitä. Mm, joten mä sanoisin silleen, näin mä sanoisin, että ihan täysin eri mieltä, mutta silleen niin kuin suhteellisen. Unelmasi liittyvät etupäässä reaalimaailmaan ja sen tapahtumiin. No mä vastaan samaa mieltä. Kyllä ne niin kuin aika realistisia on. Osallistut nopeasti sosiaalisen toimintaan uudella työpaikalla. Sanois mä oon kyllä aika samaa mieltä. Mä vastaisin kanssa, että suhteellisen samaa mieltä. Olet enemmän luonnollinen improvisoija kuin huolellinen suunnittelija. Mä oon kyllä aika eri mieltä. Mä en tiedä, onko mä täysin eri mieltä. Kyllä musta on sellaista luonnollista improvisoijaakin. Mä vastaan, että mä oon suhteellisen eri mieltä. Mä sanoisin, että mä oon kyllä enemmän, että mä enemmän mieluummin suunnittelen kuin improvisoin. Joo. Mulla tulee semmoinen, että mä stressaan siitä, jos mä tunteesi hallitsevat sinua enemmän kuin sinä hallitset tunteitasi. Mä oon kyllä aika samaa mieltä. Mä oon aika eri mieltä. Improvisoit mieluummin, kun käytät aikaa yksityiskohtaisen suunnitelman kehittämiseksi. Mä oon kyllä aika eri mieltä. Tai silleen, että musta tuntuu, että mä stressaan on liiasta improvisoimisesta. Mm. Mä mieluummin niin kuin suunnittelen jonkun asian. Tai mulla on niin kuin semmoinen olo. Jaa. Esimerkiksi mä aina haluan, että me suunnitellaan nämä jaksot hyvin. Mä oon Valterilla kyllä välillä silleen, että mennään vaan nauttaan. Kyllä siitä hyvä tulee. Mä tiedän, tulee. Että siitä ei tule sit niin kuin, tai mä haluan aina miettiä ne kaikki mahdolliset vaihtoehdot. Ja mä en tiedä, onko Valtteri enemmän oikeasta, kun miettii, millaisia jaksoja meillä on ollut, että olisiko pitänyt suunnitella vähän enemmän. Olet melko varautunut ja hiljainen. Mä en kyllä täysin eri mieltä. Mm. Mä en tiedä, mitä mä vastaisin. Mä laitasin ehkä. Näin mä silleen hiljainen oo. Ja silleen, että jos miettii, niin kuin, kun toikin riippuu niin silleen tilanteesta. Tai silleen, että kyllä mä esimerkiksi. No jos vaikka miettii silleen, että jos me käytään koiria ulkona ja sit siinä on joku, niin sit mä yleensä yritän jotain jutella. Mm-hmm. Ja sitten Valtteri on ihan hiljaa. Mut mä oon silleen, että tässä nyt täytyy heittää jotain hauskaa. No kyllä sä oot ehkä enemmän varautunut. Tai kyllähän sä oot niinku silleen varautunut ihminen, sä tapat vaikka uusia ihmisiä. Niin, no joo. Niin laita silleen samaa mieltä, mutta ei ehkä ihan samaa mieltä. No joo. Silleen. Ehkä vastaan sen. Jos sinulla olisi yritys, sinulla olisi hyvin vaikea erottaa lojaaleja, mutta heikosti suoriutuvia työntekijöitä. Joo, todellakin. Se olisi ihan hirveetä. Ei sä vastaat samaa mieltä. Ja vastaan eri mieltä. No hassuus. Tässä huomaa aika paljon silleen, että vaikka me ollaan tavallaan sun kanssa tosi silleen, että meillä on tosi paljon samanlaisia asioita, mitä me tehdään meidän elämässä. Me ollaan silleen kiinnostuksen tosi, kohteita. Niin, vaikka meillä on semmosia, niin jotkut kiinnostuksen kohteet tai silleen, jotkut intohimot voi olla samanlaisia, mutta silleen overall me ollaan tosi erilaisia ihmisiä. Niin ollaan. Ja silleen, että kyllä meillä esimerkiksi just kaikki arvoasiat ja tällaiset on tosi samanlaisia. Niin monet, jotka liittyy vaikka johonkin perheeseen tai vaikka niin. Politiikkaan tai johonkin tällaiseen. Niin on tosi samanlaisia. Silleen, meissä on paljon samaa, mutta meissä on paljon eri. Mm. Ehkä meidän toimintamallissa ja semmoisissa ajattelutavoissa, miten ajatella, niin niissä on eroja. Mietit usein syitä ihmisen olemassaoloon. Joo, Janne on silleen, että todellakaan. Mä aina katson kaikki ihme avaruusdokumentteja ja kaikkea. Ja mä vaan silleen, no täällä nyt ollaan. Mitäpä tästä nyt ihmettelemään? Logiikka on yleensä tärkeämpää kuin tunne, kun ruvetaan tekemään tärkeitä päätöksiä. Samaa mieltä. Silleen semi-eri mieltä. Joo. Vaihtoehtojen pitäminen auki on tärkeämpää kuin tehtävälistan pitäminen. No silleen samaa mieltä, koska jos on joku tehtävälista, niin tosi usein se kyllä muuttuu. Tai että mun ei niinku pakko pitää siitä täysin kiinni. Mä taas tykkään, että on se tehtävälista ja siitä pidetään kiinni. Eli mä laitan samaa mieltä. Jos ystäväsi on surullinen jostain, tarjoa todennäköisimmin henkistä tukea kuin ehdota tapoja käsitellä ongelmaa. Musta tuntuu, että mä teen ehkä molempia. Tai musta tuntuu, että mä aina yritän ihan sikan neuvoa. Yeah. Ja mä en ite niinku kyllä pidä mistään neuvoista itseni kohdalla kiinni. Mut silleen, en mä oikein tiedä, koska sulla on molemmat puolet tosi niin, silleen niin, vahvasti. Niin, mä en tiedä, mitä mä sanon. Mulla taas ehkä on enemmän toi, niin kun, että mä ehdotan enemmän tapoja käsitellä sitä ongelmaa. Mä oon pakko vastaa toi kesken neutraali, koska mä teen niin kun, tosi vahvasti joo, molempia. Niin sinulla ei ole vaikeuksia luoda henkilökohtaisia aikatauluja ja pitää siitä kiinni. No mähän luon kaiken maailman aikatauluja, mutta mä en pidä niistä kiinni. Mm. Niin mitäköhän mä tähän vastaan? Ehkä mä laitan, että mä oon aika eri mieltä. Mä laitan samaa mieltä. Sä et ikinä pidä mistään aikataulusta kiinni. Mulla on kyllä sama. Mun on helppo tehdä niitä aikatauluja, ja mä teen niitä erittäin mielelläni, mutta ne ei koskaan kyllä pidä paikkaansa. Sen takia mä laitan silleen pienesti eri mieltä. Joo, mä laitan kanssa pienesti eri mieltä. Oikeassa oleminen on tärkeämpää kuin yhteistyö tiimityöskentelyssä. Mä oon vähän samaa mieltä. Mielestäsi kaikkien näkemyksiä on noudatettava riippumatta siitä, ovatko ne faktapohjaisia. No ei mun mielestä kyllä ehkä. Ei munkaan mielestä. Tunnet itsesi energisemmäksi vietettyä se aikaa ryhmässä. Olen aika samaa mieltä. Ja mä oon tästä eri mieltä. Tietyllä tapaa joo energisempi, mut sit tietyllä tapaa mulla on kyllä aina sellainen olo silleen, että mun kaikki energia on niinku mennyt heti sen jälkeen. Kadotat usein tavaroita. No mä en kyllä kadota. Mitä? Niin ai mä kadotan ehkä jonkun puhelimen, mut silleen overall mä aina tiedän, missä kaikki mun
mun tavarat on? No, mä laittaisin kyllä sulle. Mä vastaan, mitä mun sydämessä tuntuu. Joten älä yhtään yritä. Okei, vastaa sun sydämellä. Mutta olisi hauskaa, kun me tehtäisiin nämä testit silleen, että mä tekisin testin susta. Ja sit sä tekisit kans susta. Ja kuinka eri ja katsoa, että millaiset ne olisi ne vastaukset. Joo, se olisi hauskaa. Pidät itseäsi henkisesti vakaana. No silleen semi. Joo, mä en vastaa ihan täysin samaa mieltä. En mäkään. Mutta kyllä mä oon niin kuin aika samaa mieltä kyllä tästä. Mielessäsi on aina uusia ideoita ja suunnitelmia. Kyllä. Kyllä, juu. Mä laitan silleen aika. Mulla on aina joku uusi YouTube-kanava, minkä mä haluan perustaa. Niin on, Valtterilla on siis. Jos sä tekisit kaikki sun YouTube-kanavat, niin sulla olisi todella monta YouTube-kanavaa. Et pidä itseäsi uneksijana. Mikä on uneksija? Onko se unelmoija vai niinku nukkuva ihminen? Niin, onpa tosi ihan outo, koska uneksijasta mulla tulee mieleen semmoinen, joka on niinku unissaan, niin sit hirveästi silleen, tiedätkö, möyryää sängystä, silleen, niinku unissaan. Mulla tulee uneksijasta mieleen se. Mä luulisin, että täällä tarkoitetaan varmaan semmoista haaveilevaa ihmistä, unelmoijaa. Mä oon silleen se eri mieltä. Et voi yleensä rentoutua puhuessasi suuren väkijoukon edessä. Kyllä mä silleen semi voin. Mä aluksi jännittää, mutta kyllä mä sit silleen niin kuin yleensä rentoudun. Mulla on kans sama silleen, että mä oon aluksi silleen, että apua, mut sitten niin kun, sit kun mä meidän puhumaan, niin mä oon vaan silleen, että ei tässä mitään, mä rentoudun tosi silleen. Joo, niin kun sama. Hyvin. Totta kai riippuu millainen yleisö. Niin on. Ja vähän myös tilanteesta. Tai silleen, että esimerkiksi jos vertaa sille, että joskus kun harrasti teatteria, niin ei mulla ollut ongelmaa näytellä, koska silloin... Ei mulka ikin. Kun mä oon lavalla, niin silloin jos mä näyttelen, niin sit mähän oon jossain roolissa. Ja tavallaan se, mitä se roolihahmo tekee, niin ei sille tavallaan sille väliä. Mutta sit jos mä oon omana itsenäni puhumassa, niin sit se... Silloin mua kyllä jännittää silleen enemmän, koska sit jos mä mokaan, niin sit se on minä, joka mokaa. Tai sanon jotain väärää. Joten mä laitan ne eri mieltä. Murehdit liikaa siitä, mitä muut ihmiset ajattelevat. Tää on sulle helppo. Joo, kyllä. Sä olet täysin samaa mieltä. Ja mä olen eri mieltä. Sinulla on taipumus viivytellä, kunnes ei ole tarpeeksi aikaa tehdä kaikkea. Täysin samaa mieltä. Mä olin jo silleen, että jos sä vastaat tähän eri mieltä, niin mulla on sulle paljon sanottavaa. Tunnet olosi hyvin ahdistuneeksi stressaavissa tilanteissa. Toi onkin vähän silleen niin kuin riippuu. Välillä mä pääsen tietysti sellaisen niin kuin tilaan, että mä vaan niin kuin teen, enkä mä silleen välitä. Mut sit välillä sä makaat lattialla ja oot silleen, apua kaikki kaatuu päälle, mä en tiedä mitä mä teen. Musta oikeesti niin silleen täysin kaksi puolta ihmisenä. Niin näin on tosi hankala sen takia vastata. Niin on. Sun pitäisi tehdä ensin silleen, niin kuin se toisen puolen testi, ja sitten se toinen puoli voisi tässä jälkeen testi, että millainen se toinen puoli sussa on. No mä sanoisin, että mä oon ehkä vähän enemmän samaa mieltä. Mielestäsi on palkitsevan pala pidetty kuin voimakas. Samaa mieltä. Onks mä eri mieltä? No ehkä mä oon eri mieltä, jaa. No sä oot ihan vitun jaa. Niin on. Teet usein aloitteen sosiaalisissa tilanteissa. Teetkö aloitetta? Joskus joo, joskus en. Joskus mä oon ujo piima, joskus mä oon silleen... Rentomaito. Kyllä, mutta ehkä mä sanoisin, että mä oon enemmän silleen samaa mieltä kuitenkin. Silleen overall minä. Mä oon samaa mieltä tosta. Mun osalta mä oon ehkä eri mieltä, silleen vähän enemmän. Okei, me vastattiin nyt juuri viimeisen kysymykseen. Te kuulitte osan näistä kysymyksistä, mihin me vastattiin. Ja nyt on aika tsekata tulokset. Mua jännittää. Mä en tiedä, onko mä valmis tähän. N-Y-T nyt. Oh my god. Oh my god. Okei, oikeastaan mä en ole yhtään yllättynyt. Mulla on eri kuin silloin viimeksi. Oikeesti? Onko? On. Mun persoonallisuustyyppisi on muuttunut. No kun musta tuntuu, kun näihin kysymyksiin on niitä, että se hankala vastaa. No on tosi siis hankala vastaa. Mä veikkaan, että... Tää pitäisi tehdä ehkä useamman kerran tää testi, että sä saisit sen oikeesti silleen. Joo. Koska mä en usko, että tässä nyt on, tai kun mä en tiedä ylipäätänsä, niin kun tällaista testiä. Mä uskon, että tää antaa suuntaa, mutta mä en usko, että tää on niin kun ihan yksiselitteinen tällainen testi. Että kyllähän tää perustuu varmasti niin kun johonkin tieteeseen jollain tasolla, mutta... Mutta mä en usko, että voi olla yhtä persoonallisuustyyppiä, niin kuin tässä tulee silleen vastaukseksi tämä yksi persoonallisuustyyppi, ja mun mielestä on tosi silleen täsmennetty. Mm. Että mun mielestä ehkä tämä testi pitäisi tehdä useamman kerran ja katsoa, että tuleeko sieltä eri vastauksia silleen vaikka 3 kertaa. Älä. Ja sitten katsoa, että mitä vastauksia... Jollain ajalla. Niin, ja tehdä silleen, niin kuin, että siinä olisi niin kuin vaikka useampia viikkoja välissä, että sä et enää muista, mitä sä oot vastannut viimeksi, niin sitten voisi saada sen enemmän suuntaa antavamman... Niin kuin, tai sen oikeamman vastauksen,
kuin tälleen yhdellä kerralla. Kyllä. Koska, Valtteri, mä haluan tietää nyt, että mikä sulla tuli persoonallisuustyypiksi? Mulla tuli aktivisti, joka kuuluu näihin diplomaatteihin, ja tää on ENFP-T. Ja nyt kun mä kävin katsoa noita persoonallisuustyyppejä, missä lueteltiin noin kaikki, ja mä en siis äsken halunnut mennä katsoa, koska mä en siis sit muistanut, mikä se on. Mutta mä silloinkin, kun mä niin kun viimeksi muistan, mä tein tän joskus vuosi kaksi sitten, niin mä olin myös diplomaatti, mutta se oli toi protagonist, joka oli siis vähän eri kuin tämä. Jaa. Mikä on niin kun, mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mä vastattiin tälleen yhdessä näihin, vai niin kuin mikä. Että oliko sillä vaikutusta? Mutta kuitenkin mä pysyin näissä diplomaateissa. Mm. Mikä eli sä olit? Arvaa. En mä tiedä, kun en mä tiedä noita. Johtaja. Se kyllä sopii. Mihin se kuuluu? Mä naurattaa, että tässä on tollain niin kärttysen näköinen tollain muija silmälasit päässä ja viivotin kädessä. Ah, niin sä oot tommonen vartija. Ilmeisesti mä olen vartija. Okei, kerro millainen se on. Joo, siis tästähän tulee, ylipäätänsä tästä tulee niin kuin tälleen kategorioina mieli, energia, luonto, taktiikat ja identiteetti. Ja näistä tulee silleen, että kuinka monta prosenttia esimerkiksi mielestä on, niin kuin, että onko sä kuinka monta prosenttia ekstrovertti ja kuinka monta prosenttia introvertti. Ja tämän takia mä oon sitä mieltä, että mä en nyt ihan ehkä usko tähän, että yhdellä vastauskerralla sä voit saada niin kuin niitä aivan 100-prosenttisen oikeita tuloksia, koska mä olen aiemmin, me ollaan tehty Valtterin kanssa, meidän ensimmäisiä jaksoja on introvertti ja ekstrovertti parisuhteessa, koska mä olen introvertti ja Valtteri kokee olevansa ekstrovertti. Mutta tämän mukaan mä olen 63% ekstrovertti ja 37% introvertti. Joo. Joka on mun mielestä tosi yllättävä vastaus, mutta ehkä tässäkin on just se, että esimerkiksi työelämässä. Niin, työelämässä. Mä oon tosi ekstrovertti. Kyllä. Mutta sitten sellaisessa mun ihan yksityiselämässä mä oon enemmän taas introvertti. Joo. Ja sitten tässä energiakohdassa mulla oli, että mä olen 59% realistinen ja 41% intuitiivinen. Ja tästä mä oon kyllä niin kuin itse todella samaa mieltä, että mä olen enemmän realistinen, mutta en kuitenkaan tiedätkö silleen, että olen 100% realistinen. Joo. Joten sen takia tää tulos on mun mielestä sellainen, että mä oon niin kuin samaa mieltä. Mä oon tosi yllättynyt, koska mulla toi näyttää 69% intuitiivinen, ja mä en kyllä koe, että se asia olisi niin. Tai mä koen, että mä oon enemmän niin kuin realistinen. Mä oon aika silleen monissa asioissa silleen realistinen ihminen. Niin oot, mutta mä koen kyllä, että sä oot enemmän mun mielestä intuitiivinen. Oikeesti. Silleen, että mun mielestä sä oot niin kuin tosi silleen 50-50, mutta mun mielestä kallistut enemmän sinne intuitiiviseen. Mutta entä tosta niin kuin ekstrovertista ja introvertista, mitä sulla oli siinä? Mulla oli 81% ekstrovertti. Okei, no se pitää aika hyvin niin kuin niin mun mielestä paikkaansa. Mutta mun mielestä olisi nyt tosi mielenkiintoista lukea, että millaiset nämä meidän persoonallisuustyypit on. Esimerkiksi millainen johtaja on ja millainen aktivisti joo, on. Joo, noista prosenttiluvuista me voidaan pistää vaikka Olohuone-podcastin Instagramiin kuvakaappaus. Kyllä. Niin näette vähän sitten meidän tuloksia ja pystyy helpommin vertailemaan niitä. Haluatko sä, Valtteri, aloittaa kertomalla, että millainen sä olet? Okei, täällä sanotaan, että aktivistipersona on todellinen vapaa sielu. Ne on usein juhlien sielu, mutta siitä huolimatta he eivät ole niinkään kiinnostuneita pelkästä huvista ja hetken mielihyvästä, vaan nauttivat sosiaalisista kontakteista ja saavuttamastaan tunneyhteydestä. Siis tää kuvastaa sua niin hyvin mun mielestä. Tai on niinku, siis aivan niin kuin sinä. Tässä sanotaan, että aktivistit on hurmaavia, itsenäisiä, energisiä ja myötätuntoisia. Kyllä. Ja he muodostavat 7% väestöstä ja heidän läsnäolonsa huomataan. Mä niinku, mä en tiedä, onko se siitä, mä jotenkin pystyn niinku keskittymään tähän tekstiin, mutta silloin kun mä muistan, kun mä luin, ja että mä olin jotenkin yllättynyt tästä tuloksesta, koska mä en saanut samaa kuin silloin viimeksi. Ja. Koska mä muistan, kun mä luin silloin sitä, mikä se oli protagonist, ja mä muistan, että silloin se miakka tai joku valtikka. Niin silloin mä muistan, kun mä luin, mä olin silleen, ah, tää on niin minä, tää on niin minä, tää on niin minä. Ja kyllä tässäkin niin kuin on, mutta mä en, niin kuin, mun mielestä mä en tiedä, onko mä niin kuin silleen täysin nyt myyty tälle. Mä oon kyllä ihan 100% myyty tälle, koska jos mä mietin silleen sua, niin sä oot kyllä just sellainen, että esimerkiksi jos on vaikka joku juhla, niin mun mielestä sä oot tosi sellainen, niin kuin, tiedätkö, silleen, ei nyt keskipiste siellä, mutta siis tiedätkö sellainen, että sä tuut ehkä kaikista eniten silleen esille ja näin. Mutta sit sä oot se, joka niin kun käy niissä, esimerkiksi jossain juhlissa vaikka tosi sellaisia syvällisiä keskusteluja eri ihmisten kanssa. Ja sitten toi jotenkin todella hyvin kuvaa sua. Mm. Niin kun, ehkä juu. Tällainen ehkä on bile-Valtteri. Jaa. Okei, mulla
tää sanoo, että johtajat ovat perinteen ja järjestyksen edustajia. He käyttävät ymmärrystään siitä, mikä on oikein, mikä väärin ja sosiaalisesti hyväksyttävää yhdistääkseen perheitä ja yhteisöjä. Johtajat vaalivat rehellisyyttä, omistautumista ja arvokkuutta ja heitä arvostetaan selkeistä neuvoistaan ja ohjeistaan. He ottavat mielellään hoitaakseen myös vaikeimpia johtotehtäviä. Johtajat ovat ylpeitä voidessaan saattaa ihmisiä yhteen ja siksi heitä tapaa usein järjestäjän roolissa. Järjestämässä ihmisille iloisia kokoontumisia tai perhe- ja yhteisötapahtumia, joissa vaalitaan perinteisiä arvoja. Mä en tiedä noin perinteiset arvot, mutta mun mielestä tuossa oli moni juttu, mikä niin kuin silleen sopii suhun. Esimerkiksi teidän perheen keskellä mun mielestä olet vähän niin kuin semmoinen silta monien ihmisten välillä ja sellainen, niin kuin, joka organisoi asioita. Mm. Koska niin kuin muut ei välttämättä saa silleen, heti silleen asioita aikaan. Tai niin. Silleen, että se voi olla semmoista niin kuin jahkaa. Ja muutenkin niin, no silleen... esimerkiksi aina mun perheen kuuluisa joulu, silleen, että se on vasta niin kuin jouluaattona sovittu, että missä vietetään. Niin mä yritän niin kuin puristaa sen vastauksen ees silleen, mikä on, onko joulupäivä ennen jouluaatta? Vai onko joulupäivä jouluaaton jälkeen? No, miten se jouluihmisenä et voi tietää? No en tiedä. Aatonaatto, aatto, päivä, tapanin päivä. Niin, no mä kuitenkin yritän saada silleen, kuitenkin ennen sitä jouluaattoa se vastauksia, että tiedetään, missä joulu vietetään ja järjestetään niitä asioita ja selvittää niitä asioita. Ja sama niin kuin työjutuissa mun mielestä on yleensä sellainen niin kuin, no johtohenkilö. Mun mielestä toi niin kuin siinä mielessä on tosi hyvä. Mä en niin kuin ihan varmaan noista perinteisistä arvoista. Joo, en tiedä, mitä sillä niin kuin haetaan. Mutta niin kuin, voisin ehkä allekirjoittaa tämän. Joo, mäkin kutakuinkin. Tästä aktivistissa sanotaan, että ne on enemmän kuin pelkkiä sosiaalisoivia miellyttäjiä, että heitä luonnehtii visionäärisyys. Ja sen ansiosta ne on kykeneviä lukemaan rivien välistä, uteliaina ja energisinä. Mm-hmm. Ja aktivistit näkee elämän usein suurena monimutkaisena palapelinä, jossa kaikki liittyy toisiinsa. Mä kyllä mietin noin, mä aina mietin, niin että kaikella on niin kuin, tavallaan kaikella on joku tarkoitus. Mm. Ja ilmeisesti niin kun eroten esimerkiksi noista analysoivista persoonallisuustyypeistä, mitä oli kanssa niin kun neljä, näitä kaikki on neljä, tämä on jaoteltu eri ryhmiin, niin ne näkee sen sellaisen vähän niin kun enemmän järjestelmällisenä tai niin kun organisoituna sellaisena kujeluna, mutta niin kun aktivistien mielestä moni asia liittyy moniin juttuihin. Se on vähän niin kun sellainen palapeli, niin kun tunteiden, myötätunnon ja mystiikan prisman lävitse aktivistit tarkkailevat tätä elämää. Se on kyllä mun mielestä silleen totta, että mä mietin, että tavallaan monet asiat vaikuttaa. Niin mietit. Niin moniin. Niin on. Että sä et mieti silleen, että joku asia on niin kuin yksiselitteinen. Silleen, että en mäkään kyllä silleen mieti, mutta silleen ehkä useammin. Että joihinkin on vaan yksi vastaus, kun sä taas mietit silleen juuri niitä kaikkia palapelin palasia. Kyllä. Ja sitten tässä mainitaan, että aktivistit ovat pelkäämättömän itsenäisiä ja kaipaavat luovuutta ja vapautta enemmän kuin vakautta ja turvallisuutta. Toi on kyllä vähän ristiriitainen. Tavallaan joo, tavallaan et. No mä en kyllä tiedä, musta on ehkä silleen molemmat puolet. Musta tuntuu, että sun taloudellinen puoli on silleen, että semmoisen sä kaipaat esimerkiksi tosi paljon vakautta. Ja ehkä työhön vakautta. Mutta sitten taas sellaiseen niin kuin vapaa-aikaan puolestaan, et niinkään. Niin, no mä en tiedä, jos mä kaipaisin sellaista tosi isoa vakautta, niin mä en usko, että mä olisin yrittäjä. Niin, tai tiedätkö? Niinpä. Että sit mä niinku, koska tässä, tai silleen totta kai se stressaa mua tosi paljon, että siinä mielessä joo, mutta mä en usko, että mä tekisin tätä, jos mä silleen kai niin kun haluaisin sitä tosi paljon, koska kyllä mä sit ottaisin mieluummin semmosen kunnon kuukausipalkkatyön, tai tekisin semmoista. Ja musta tuntuu, että toisaalta taas sit liittyy sellaiseen, että aina halpaa sitä, mitä ei ole, niin. Eli sit yrittäjänä, kun ei ole ehkä niin vakaassa asemassa taloudellisesti välttämättä, kuin sit sellainen, joka käy palkkatyössä ja saa kuukausipalkkaa, niin ehkä sitten siinä on myös sitä silleen, että sitten niinku miettii silleen, että olisi niin paljon helpompaa, kun tietäisi aina, että saa joka kuukausi sen tietyn summan. Pitäisiköhän mun lähteä politiikkaan mukaan, kun täällä lukee, että tällaista johtajuutta tarvitaan paljon demokraattisissa yhteisöissä, ja koska johtajia on jopa 11% väestöstä, ei ole ihme,
että niin moni politiikassa ja liikemaailmassa vaikuttava ja vaikuttanut henkilö on ollut persoonallisuustyypiltään johtaja. Eli pitäisikö lähteä johtaa niin kuin politiikkaan mukaan? Miksi se ei? Janne, seuraava presidentti. Okei, toivottavasti ei sentään. Johtajat uskovat vahvasti lakiin ja auktoriteetteihin, joka on ansaittava. En nyt, no joo, no mitä mä yritän valheella itselleni, kyllä. Minkä vuoksi he johtavat usein omalla esimerkillään, osoittamalla omistautumista ja tarkoituksenmukaista rehellisyyttä. Tämä on jotenkin, mä en tiedä, että tämä on kirjoitettu jotenkin tosi... uljaasti. Joo, todella uljaasti. Johtajat torjuvat laiskuuden ja petkuttamisen täysin, etenkin työympäristössä. No todellakin se. Johtajat, jos jotkut puhuvat kovan ruumiillisen työn puolesta erinomaisena luonteen kasvattajana. No toi loppu ei kyllä oikein ole sopinut muuhun. Tämä on jotenkin, en mä tiedä, tässä on tosi paljon niin kuin samaa kuin mussa, mutta sitten tässä on tosi paljon, tiedätkö, just tällaisia perinteiset arvot, ruumiillisen työn puolesta puhuja tyyppisiä juttuja, mitkä mä en koe, että niin kun sopii muhun. Koska siis mähän mieluiten makaan sohvalla katsomassa Netflixiä ja syömässä. Siis nyt kun mä luen tää tekstiä, koska tää tekstiä on todella paljon, niin tää jotenkin, tiedätkö, mulla syttyi sellainen lamppu mun päässä, niin kuin olisi vedetty tiedät siitä narusta ja sitten lamppu vaan syttyi mun päässä. Koska mä en tiedä, mä ehkä niin kun ymmärrän tämän jälkeen itseäni paremmin. Koska tää lukee, että johtajat eivät kuitenkaan toimi yksin ja he olettavat luotettavuudelleen ja työetiikalleen vastavuoroisuutta. Johtajat pitävät lupauksensa, ja jos kumppanit tai alaiset uhkaavat niitä epäpätevyydellään tai laiskuudellaan, tai mikä vieläkin pahempaa, epärehellisyydellään, johtajat eivät epäile näyttää vihaansa. Toi on 110%. Niin on, koska en tiedä, välillä mä oon, tai silleen ylipäätänsä toi johtaja, niin se kuulostaa todella, tai tietenkin tulee sellainen tietynlainen kuva päähän silleen, että jotenkin tosi ärsyttävä ihmistyyppi, tai tiedätkö sellainen, no niin kuin, no mut siis, no en mä tiedä, mulla tulee johtajasta mieleen sellainen, että se on niin kuin, tiedätkö, viivottimen kanssa just niin kuin tossa kuvassa. Ehkä niin. Se kuvakin niin kuin, jotenkin assosioi mun mieleen sellaisen niin kuin, tosi semmoisen niin kuin, tarkan ja sellaisen, joka on vähän äreällä päällä koko ajan tai muuta. Se tuo kuvaa myös sua. Lopeta, eikä kuvaa. Mutta siis se, että et, niin kuin, se, että mä vaadin, tai siis mä tosi helposti, että jos joku on epäluotettava, niin mä tosi helposti loukkaannun siitä, tai mulla tulee sellainen olo, että mä en halua olla niinku sen tyyppisten ihmisten kanssa tekemisissä. Mm. Ja yleensä, jos joku niinku käyttäytyy mua kohtaan tai tekee mua kohtaan jotain sellaista, mikä, millä se niinku pettää mun luottamuksen, niin mä loukkaannun kyllä tosi pahasti siitä. Ja musta tuntuu, että se just niinku, kuten tuossa sanottiin, että se johtuu myös siitä, että koska mä itse, että sen takia mä vaadin muilta niin paljon sellaista luotettavuutta, koska mä itse pyrin myös olemaan niin kuin 100-prosenttisesti luotettava ystävä tai niin kuin työkaveri tai mitä tahansa niin kuin muille tai kumppani. Niin sen takia mä vaadin myös toiselta osapuolelta sellaista niin kuin 100-prosenttista luotettavuutta. Ja sit jos ne niin kuin standardit ei ole niin kuin samalla tasolla, niin sitten mä niin kuin helposti loukkaannun siitä. Tavallaan sä annat tosi paljon, mutta sä myös odotat tosi paljon. Joo. Ja tässä itse asiassa jatketaan, että tällä he voivat saada joustamattoman maineen, mutta he eivät tee tätä mielivaltaisesta itsepäisyydestä, vaan koska todella uskovat, että näillä arvoilla yhteisö saadaan toimimaan. Niin tämä oli mun mielestä sellainen niin kuin todella avartava. Tai sellainen niin kuin, en tiedä, tai sellainen niin kuin todella kiva asia silleen lukea, koska tavallaan välillä kyllä mä mietin silleen, että onko mä itsekäs, koska mä vaadin sellaista niin kuin niin luotettavaa niin kuin suhdetta mun läheisten ihmisten kanssa. Mutta tavallaan se on myös se, että millä mä uskon, että niin kuin ystäväporukat ja tällaiset toimii. Se on ihan totta. Niin toi oli jotenkin itselleni sellainen niin kuin, en mä tiedä, todella avartavaa. Oliko sulla jotain sellaista siellä tekstissä, mikä niin kuin olisi tuonut sulle jotain silleen, tai minkä kautta sä ymmärtäisit itseäsi nyt paremmin? Vai onko se ihan silleen, että tämä teksti ei ole mua, niin kuin sä sanoit, että sä sait eri tuloksen? Siis kun mä oon oikeasti tosi hämmentynyt, kyllä tässä totta kai, tai silleen, että jos mä sain ton vastauksen, kyllä siinä on myös mua. Ja kyllä mä koen, että monet näistä asioista niin kuin istuu muhun hyvin. Täällä esimerkiksi sanotaan, että aktivistit uskovat, että jokaisen pitäisi ottaa aikaa tunteidensa tutkimiselle ja ilmaisemiseen, ja empaattisuutensa ja sosiaalisuutensa vuoksi se on heille luonnollinen keskustelun aihe. Ja täällä sanotaan, että niin kun, nämä aktivistit pystyy myötä elämään muiden tunteita, ja sen takia ihmiset niin kun, luottaa sellaisia henkilökohtaisia asioita. Se sopii mulle tosi hyvin, niin koska sopii. Mä mielelläni niin kun, kuuntelen ihmisiä ja myös silleen niin kun, neuvon ja otan. Negatiivisena. Niin, mutta negatiivisena puolena tässä on just se, että, tai sanotaan, että aktivistien pitää olla varovaisia,
koska kaikesta tästä voi aiheutua sellaista sosiaalista stressiä, joka pitää sen henkilön valveilla öisin, ja että ne on tavallaan tunteellisia ja herkkiä, ja jos niin kun aktivisti astuu jonkun toisen varpaalle, se vaivaa niin tosi paljon, mikä on tosi totta, tai silleen sellaiset niin kun, tai tuollaiset sosiaaliset asiat, ystävyyssuhteet, kaikki tällaiset on tosi niin kun tärkeitä, jos mä en pysty silleen antaa itsestäni tosi paljon, mulla tulee sit syyllinen olo, vaikka mä silleen niin kun miettisin, mikä on mulle hyvä siinä hetkessä, ja sen takia musta tuntuu, että jotkut saattaa välillä niin kun, vaikka loukkaantua siitä, jos mä en voi olla silleen 110% siellä, koska se on, voi olla sellainen standardi, mihin ne tottuu. Ja sen takia mä sit otan sit niinku, tiedätkö, itselleni paineet, että mun pitäisi olla siellä kaikkia varten koko ajan. Niin siinä mielessä mä kyllä niinku on tässä samaa mieltä. Ja tässä myös sanotaan, että aktivistit viettävät paljon aikaa sosiaalisten suhteiden, tunteiden ja ideoiden tutkimiseen, ennen kuin löytävät sen, mikä heistä tuntuu todella todelliselta. Et kyllä tässä on tosi paljon, mut sit kun mä menin lukemaan sitä protagonist-persoonallisuus tyyppiä, joka on toi ENFJ-A tai T, niin en mä tiedä, jos te käytte lukea sen tuolla sivulla, niin mä jotenkin, tai siinä on tosi paljon enemmän ehkä sellaista, johon mä niin kuin samaistun. Samaistut enemmän. Niin, kun siinä oli enemmän just sitä silleen, en mä tiedä, siinä oli vaan tosi paljon niin eri puolta. Niin sen takia mun on jotenkin tosi hankala nyt silleen suhtautua hän. Totta kai jokaisessa ihmisessä on niin kuin paljon jotain, mutta mun on kyllä pakko tehdä joskus niin kuin vaikka loppuvuodesta uudelleen silleen ihan yksin, silleen, että mä yksin mietin ne vastaukset. Joo, siis sama, koska mäkin haluan kyllä tehdä tämän uudestaan, koska mun mielestä niin kuin tää johtaja, niin silleen joo, kyllä tässä on tosi paljon semmoista, mikä on mussa, mutta musta tuntuu, että tässä on jotenkin, tai että on enemmän sellainen yksi puoli musta, ehkä se niin kuin vahvempi puoli musta. Niin. Mutta ehkä mä koen, että tämä on myöskin enemmän sellainen, jota jonkun verran hyödynnetään just vaikka työmaailmassa, niin kuin näitä rooleja. Että ehkä tässä tämähän pitäisi suhtautua enemmän silleen kuin niin, että niin kun, millainen on vaikka yksityiselämässä. Niinpä. Sille, vaikka totta kai noikin niin kun, silleen heijastuu tosi paljon yksityiselämään, koska ne on tosi tärkeitä persoonallisuuspiirteitä. Niin on. Mutta silti mä veikkaan, että on tehty enemmän silleen työminää mielellä pitäen. Niin on. Mutta tuossa mä yritin kanssa etsiä sellaista niin kuin negatiivista tuossa tekstissä silleen, että mitä tuosta johtajasta sanottaisiin silleen, niin kuin, että se olisi varsinaisesti jotenkin negatiivista. Niin tässä oli, että suurin haaste johtajapersoonallisuuksille on tunnustaa, etteivät kaikki seuraa samaa polkua tai halua osallistua samalla tavalla. Toi on mun mielestä ehkä totta, että jos on joku asia, niin sit mä haluaisin, että muutkin osallistuisi siihen niin kuin yhtä paljon, jos se on joku sellainen asia, että mikä tehdään yhdessä. Mut sit taas toisaalta mä oon silleen, että mä haluan tehdä jotkut asiat silleen itse, ja mä en halua, että kukaan tulee, niin kuin, tiedätkö, niin musta tuntuu, että sä haluat kyllä silleen monet asiat tehdä silleen, mikä on niin kuin sun mielestä paras tapa. Niin. Eikö niin. Tarkoita tuota? No joo, tavallaan, että se, että niin kuin, että jos jotkut ei halua tehdä niin kuin samalla tavalla asioita kuin mä, niin sitten sen tunnustaminen on mulle silleen niin kuin niin, tai silleen siihen asiaan sopeutuminen. Niin. Mm. Ja se on kyllä ehkä silleen totta, koska ehkä mä oon monesti ajattelen silleen, että se mun toimintamalli vaikka jossain asioissa, että se on niin kuin se paras toimintamalli. Niin, mikä voi usein ollakin niin kuin fakta. Niin, mutta ei aina ole. Ja se pitäisi tunnustaa. Mm. Ehkä tästä mun pitää ottaa sellainen niin kuin miettiä ja pohtia tätä. Ja ehkä voisinkin mennä miettimään ja pohtimaan tätä. Ja mun mielestä voitaisiin pistää, koska tätä tekstiä tässä oli paljon, me voidaan pistää sinne meidän Olohuone-podcastin Instagramiin nämä meidän kirjan yhdistelmät. Mutta joo, me laitetaan meidän prosentit ja muut tonne Instagram-storiin, ja olisi mielenkiintoista kuulla, että kuinka silleen paikkaansa pitävinä te olette näitä pitäneet. Just esimerkiksi mulla oli nyt vähän semmoinen niin kuin iffi fiilis tästä, koska mä sain eri vastauksen kuin viimeksi, sen takia mä oikeasti haluan tehdä tämän uudestaan. Ja mä oon täällä taas silleen, kyllä kyllä, tää on ihan valttari. Niin, no ihmisessä on monta puolta. Mm. Niin, käykää tsekkaa, me myös laitetaan joitain tällaisia tunnettuja näiden meidän persoonallisuustyyppien edustajia, vaikka tonne meidän storyin. On ehkä mahdollisesti samanlaisia kuin me. Hmm. Toivottavasti tykkäsitte vähän tällaista erilaista jaksosta. Tämä oli tosi niin kuin uusi tapa meille. Testata jotain uutta tässä samalla. Ehkä me tässäkin voimme sitten kehittyä tulevaisuuden varalle. Ja me kuullaan taas sitten ensi viikolla. Kyllä. Johtaja ja aktivisti kiittävät. Ta-ta. Hei hei! Mä en koskaan sano hei hei, mä sanon aina, mitä mä sanon? Moikka! Moi moi!